Tervetuloa uuden luukun pariin. Tänään tehdään henkilökohtainen lempikonseptini vasta eri vastaus. Ja tänään meillä vieraana on Jime ja Paka. Kiitos kutsusta. Tämä konsepti on siis ihan loistava. Tämä vaatii vähän nopeat reagointikykyä. Ja sitä vähän ehkä luovuutta myös, mutta musta tuntuu, että sitäkin teet löytyy. Löytyy. Amazing Racesta päätellään ainakin. Joo. Niin. Hei, ollaan päästy tänne asti. Niin. En tiedä vielä, mitä kisassa tapahtuu tässä vaiheessa niin kuin loppupäässä, mutta hyvältä näyttää. Erittäin hyvä. Kaksikko on siis tullut valtamedialle tunnetuksi tänä syksynä pärjäämällä oikein hienosti Amazing Racesissa. Oliko millainen kokemus? Oli kyllä tosi siisti. En mä ois edes kelannut, että se on niin kuin noin hullu oikein. Yeah. Pyydettiinkö teitä siis tai toista vaan ja sitten saatte päättää siis sen se parin? Sille, se meni silleen, että mua pyydettiin mun siskon kanssa. Yeah. Ja sitten mun sisko ei halunnut lähteä. Okay. Ja sitten mä olin suoraan silleen, kenet mä otan messiin? Totta kai Jime. Okay, ja se vielä oli silleen, että mä olin kuullut, että ehkä olisi tämmönen mahdollisuus, että sä oot menossa siskon kanssa. Ja sit Bakan sisko valittiin kansanedustajaksi. Sitten mä olin tälleen, että venaa. Paka, onko se vielä tulossa silleen? Eihän on kansanedustaja kiireet ja tälleen, että tapahtuuko tuo oikeesti? Niin sit mä vähän niinku olin, että bro, sano sinne mun nimi vaan suoraan. Niin, me istuttiin Jackie, sit mä otin semmos pizzaa, et Mutta siis vasta eri vastaus on konsepti, missä meillä on rulla, täällä on erilaisia kategorioita. Jokaisen kategorian kohdalla meillä on 10 sekuntia aikaa, ja se saattaa olla muuten mittamies taas tänään. 10 sekuntia aikaa kirjoittaa lapulle siihen sopiva vastaus. Ja se vastaus täytyy olla eri kuin muilla, että saa pisteen. Nostaanko mä nyt itteeni ylös? Mä oon aika hyvä tässä. Meillä on yleensä semmonen käytäntö, että vieraat saa aloittaa. Joten tehdään silleen, että Jime, sä saat aloittaa tänään pyöräyttää. Ja ensimmäinen kategoria, mikä napsahtaa. Kiitos. Me mennään hedelmät vihannekset. Hedelmät vihannekset. Saat päättää kumpi. Vihannekset. Kierros 1. Kategoria vihannekset, kirjain. E. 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 Ei saa. Ei vittu. No way. Aika. Siis mitä helvettiä? Siis onks tää tarkoitus olla näin vaikea? Siis tää on ihan yhtään vaikea. Ei kun, hei, mulla on lappu ihan, mulla ei oo. Siis mä voin nyt aloittaa. Mulla on mä ehkä osin, mä ehkä. Ai sä ehkä osin. Ehkä. Siis, mulla on, mun piti vaan kirjoittaa jotain. Mä kirjoitin Eines. Mun oli pakko vaan kirjoittaa jotain. Okei, mä laitan Enjavis. Enjavis. Mulla on Epsilon. Epsilon, niin sanot, että sulla on oikea. Mulla on semmonen epsilon. Mikä? Mulla ei ainakaan oikein. Mikä? Siis vittu on epsilon. Se on, mä oon kuullut ton termin, mutta ei se mikään vihanne. Mut voi olla, voi olla. Ihan varmasti voi olla. Tuomari. Mulla on entrekote. Official tuomari, Epsilon. Epsilon on kreikkalaisen kirjaimiston 5. kirjain. Hei, close enough. No eka kierros 0 piste. Okei. Okay. Vaikkapa rulla pyöri. Eläin. No okei, okei. Okei, kierros 2. Kategoria eläimet. Kirjain. R. R. Nyt tuli piste. Aika. Mun oli pakko. Nyt mä sain pisteen. Mä oon ihan se varma, että kukaan muu ei kirjoittanut tätä eläintä. Siis sulle ei oo vai? Tää on erikoista. Rappuhan ois perkele ollut niin, hyvä. Mä ajattelin, mutta mä käsin, että kaikki ottaa sen. Kirjoitiks sä rapu? En, mä en uskaltanut kirjoittaa sitä. No mitä sulla? No siis, mulla on jotain täällä, mutta mä aloin epäillä vähän itteeni. Mulla on ryhävalas. On. Toi on loistava. Ruki. Siis toi on varmaan legiteläin. Toi on joku. Siis mistä tuli mieleen ruki? Siis homman nimi on se, että mä olin alkamassa kirjoittaa jotain. Mulla oli äkkiä kattoja. Mitä sulla? Rousku. Mikä toi on? Kala. Onks toi? Mikä toi on? Rausku. Pisteet tänne. Onko se rausku? Eihän se rausku. Se on rausku. Sata varmaan rausku. Ei, sehän on rausku. Tuomari, Google. Mikä? Var. Rausku. Rausku on sienilaji. Mutta onks tää? Entä rausku? Ei rausku aina. Rausku on kala. Yes! Ainakin mulle piste. Gmail piste, mut yes. Entä checkasit sen? Toi on joku samanni eläin. Mikä siis ruki.
Eikö se joku hirvi? Joku käärme. Joo, joku toi. Jägäl toi. Oh no. Oh no. Onko se mikään? Okay. Joo, niin, jaa, niin meni sekaisin vähän. Ja muistakaa, että tälläkin videolla niin kuin joka ikisessä joulukalenterin luukussa pistetään yksi pleikka lahjakortti jakoon. Se on piilotettu tähän videoon se koodi johonkin kohtaan, eli oo silmä tarkkana, missä se täältä löytyy. Okei, meikä. Ammatti. Tää on kyllä aika herättänyt aina kyllä vieraiden kanssa keskustelut, mikä on ammatti. Niin, mikä lasketaan. Okay. Mutta ollaan päädytty siihen tulokseen, että pitää tienaa elanto. Mikä meillä oli siinä? Ammatti. Kirjain K. Mulla on kaivaaja. Kaivaaja? Kapellimestari. Oi. Kova. Aika hyvä haku. Kirjailija. Kirjastotäti. Missä jengi ei sano oi. Kyllä me tos pisteellä tässä olisi varmaan... Eiks toi oo silleen? Sä meet kirjastoon, siellä on tätei duunit. Joo. Kirjastoon tätei. Ai ei kaivaajista. No tiedänääks noi elannut? No kaivaajista! Mut toi kuulostaa enemmän siltä, että toi on tietysti joku laite. Niin on. Vähän niinku kaivin kone. Missä on minun kaivaaja? Eli kaikki muut sai bongo. Kaupungit. Kaupungit. Kirjain D. D. Vittu. Oh no. Vai ihan kusessa. Daavidin kaupunki. Mä olisin saanut vaikka 3. Mikä? Daavidin kaupunki. Ei, mitä seli? Fantasia. Ei Daavidilla kaupunki. Varmaan on. Se on Raamatussakin Daavidin kaupunki. Mitä on lukenut Raamattua? Okay, eli jos mä menen nyt Finski sivulle tilaan lennot, pääseekö mä tonne? No ei, Finski aja kaikkiin kaupunkeihin. Ihan sama millä lentoyhtiöllä, pääseekö mä tonne? Et varmasti. Onko toi silloin kaupunki? Niin, mä luulen, että et sä Torreviankaan lennä. No et niin, mutta no voinko mä mennä tonne lomalle? Totta kai sä voit mennä. Dublin. Loistava. Mä olisin saanut vaikka 3 pistettä, mulla oli niin paljon näitä juttuja. Wow. Yeah. Mm. Düsseldorf. En oo täysin varma. Düsseldorf. No, mä kirjoitin damit vaan. Vaka ottaa ainoa pisteen täältä rundilta. Opa! Rikotaan pikkusen pelisääntöä, eli nyt mikä tahansa kategoria. Mä nyt pelaan omaa pussiin tässä. Tällä ei pelinörtti, niin mä valitsen videopelit. Oh, yes. Okei. Okay. Meillä on kyllä kans historia. Tää riippuu kyllä kirjaimesta kans. Kirjain L. L. Jengi laittaa niin isosti tän. Ei. Kaikki laittaa tän. Ei. Mä kirjoitin lumikola. Ei mun tullu. Mulla ei tullu muuta mieleen oikeesti. No, ei. League of Legends. Oh no. LOL. Joo. League of Legends. Ja kaikilla! Eli tähän tarkoittaa hyvää mulle. Okei, mä oon paska. Jep. Okei, spin. Spin that shit. Mihin meni? Se on asunnosta löytyvä huonekalu. Huonekalu. Kirjain. Vittu. C. Jaha. Aloitan kombucha juomalla. Komero. Mulla on sitruspöytä. Mikä vitun pöytä? Mulla on chandelier, mutta se ei ole suomen. Joo, eikö se ole se kynttilä? Niin. Semmonen niin. Kattokynttilä. Uusruuni. Vapaa valintainen. Nähdään miten rikki. Wow. Siis ihan käsittää. Kategoria automerkit. Joo, niin lopeta. Kirjain. G. Miksi nämä kirjaimet on nyt vaikea? Gran Turismo. Gran Turismo. Auto. Eikö se ole video? Auto. Se on video. Siis toi on video. Toi on video. Mä lupaan, mä oon pelannut pleikka kakkosen. Joku Gran Turismo 10 tuli äsken PS-toreen. Gam. Mikä se on? No, jotain piti kirjoittaa. Mulla on Grub. Grub. Me keksittiin tästä muuten uusia. Me keksittiin uusia. Mulla on golf. Onks tää joku autojuttu? No toi on melkein. Melkein volkkari golfi, mut niin. No niin Joona, spin that shit. Ei pisteitä. Joona, eiks sulla yhtään vielä? On mulla yksi. Okei. Okay. Ammatti. Kategoria ammattikirjain R. Damn. Nyt mä sain. Nyt tuli piste. Nyt mä sain. Nyt alkaa ylämäki. Nyt satelee. Ylämäki alkaa. Aivan varmasti. Mulla on rabbi. Kova. Aika hyvä. Oh. Mikä toi on? Siis se on se juutalaisten pappi. Wow. Mulla on räppäri.
Okei, okei. Rakennusmestari. Rakennusmestari. Runoilija. No niin. Joo. Mitä jengi mieltä? Runoilija. Fucking last scene. Nykyään se on räppäri. Niin, mutta tää on runoilija. Kaikilla piste. Kyllä jostain koulusta voi valmistua runoilija. No ihan sanoo jostain taiteellisesti jostain. Vittu, onko se joku juttu vielä? Mikä? Runoilija. Runoilu. No en mä tiedä, onko se ikinä ollut juttu, mutta joku, on se, joku se niin tekee. Se on maamme runokin. Shit. AMS Pinna. Tulee joku. Onko se toi nimet? Tytön ja pojan nimet. Mennään tytön nimellä. Kategoria tytön nimi kirjaan A. Noniin. Tässä voi tulla kyllä samoin. Huhhuh. Hei. Kukaan ei. Mä lyön tonnin veto, että yksikään teistä ei laittanut Annaa. Se on... Ei varmaan. Ei. Musta se oli niin selvä. Itteni. Noniin. No. JP. Anna. Älä sano, että sulla on Anna. Please. On sillä. Mulla on Anastasia. Wow. Mulla on Alina. Oo. Mä meinasin laittaa Albertina. Nyt oltais menty. Mulla on Annukka. Kaikille pistä. Annu. Tuliks teillä paljon kränää ikinä Amazing Race? Semmosta, et tiiä, että sä alko vituttaa vaan. Tai... Yllättävän vähän. Joo. Tätä ihan silleen... pientä, totta kai. Joo, silleen... Kyllä me kestetään toisemmin. Joo. Se... Meillä oli kuumotti kyllä silleen, kun me lähdettiin tonne, niin silleen, että okei, että me tullaan olemaan tuolla. Silleen maksimissaan joku silleen melkein kuukausi vaan yhdessä ilman puhelimia. Pelkästään toistemme seura siellä niin kuin joka päivä, että voi mennä vähän ristiin, mutta ei kyllä silleen, että en, jos tuli jotain, niin se oli silleen niin kuin sen kisapäivän aikana niin kuin silleen, että tee tolleen, ei mä tiedä miten, ja oli enemmänkin niin kuin siitä, että ei niin kuin mitään sen silleen. Jimmy, vaan rullate. Ei jointtia vaan tätä. Joo. Pyörä pyörimään. Poin! Ups! Mikä se joo, on? Kasvit! Mitä? Kasvi tai puu, niinpä olikin. Pitäis mun valita jo. Saat valita joo. No mä otan puu. Puu! Kategoria puu, puut, kirjain V. Ei helvetti. Easy. Ei mulla tuu mitään muuta mieleen. Siis kaikki kirjoitetaan samaan. Ei kirjoittanut mitään. Siis mitä? Siis kirjoitin mä jotain, mutta ei tää oo puu. Tai siis tää on puu, mutta tää on vanha puu. Tää on vanha puu, kun ei leikkaa, niin ei leikkaa. Kanadan lippu. Vaahtero. Okei. Toi on hyvä. Viikonapuu. Toi mennään ihan vitusti tarkastaan. Toi voi olla. Kyllä voi olla leikkaa. Toi kuulostaa oikein. Toi kuulostaa. On tuttu. Mä oon tärkeä. Kasvatat. Mä oon tärkeä, että mä olen oikein. Mä aloitin silmät kiinni ja toivoin, että jotain tulisi. Mä kirjoitin varhaismänty. Hyvä haku. Hetkonen muuten. Ei, onko varhaismänty? Tuomari. Onko tää joku silleen, että kun sä istutat männyn, niin sit kun se kasvaa metrin, niin se on varhaismänty? Niin, onpa söpö varhaismänty. Damn. Viikunapuu on. Viikunapuu on. Niin? Kyllä. Oho, aika kova. Jaa. Aika kova. Damn. Joo. Maat. Maat. Tää pitäis olla kyllä helppo. Se riippuu taas niin paljon kirjaimesta, mutta... Tää ei oo helppo mun mielestä. Musta ei oo ikinä helppo. Kirjain T. Yes. Come on! Meikin menee kärkeen? Nyt kyllä pelottaa, että joku otti sama. Tansania. Mä mietin tota. Tansania. Onneksi mä ottanut sitä? Onneksi mä ottanut sitä? Tansania. Mut miten se kirjoitetaan? Tunisia! Tunisia! Siis kyllä. Mä en tiennyt mitä. Kirjoitetaanko se? Ihan Tansania mun mielestä. Musta mä kirjoitin kahdella. Tansania! Eikö toi vähän niinku kaivaaja? Kaivaaja. Kaivaaja-syndrooma. Kyllä. Tulee vähän ekstra. Mikä homma, että kaikille tulee teistä mieleen Tansania? Tähän nyt ei oo mikään sille yleisin maa. Tästä ei puhuta ikin missään. Back in business. Kyllä pyörii. Julkisuuden henkilöt. Tässä meidän kaikkien pitäisi olla vahvoille, kukaan ei saa nimetä itseään. Joo. Julkisuuden henkilöt, kirjain M. Ai että tuli hyvä. Woo! Se on, ei ole kuin kirjoittaa vaan. Se on just näin. Mä nimesin meidän Amazing Race-kilpakumppanin Markus Grönholmi. Oi, hyvä haku. Rallin maailmanmestari. Tämä on ajankohtainen juttu, me ei tullut mieleen. Mulla on Maria Veitola. On hyvä. Okei. Okay. Mikko Koivu. Okei, joo. The King Maradona.
Okei. Hei, Diego, Diego. Kaikille. Tuo oli hyvä roundi. Ihanaa. Kenes pyöräytys? Onko se nyt minä? Mm. Noin. Elokuvat ja TV-sarjat. All right. Musta tuntuu, että haluaisin vähän twistaa gamea, niin me ei oteta elokuvaa, vaan mennään TV-sarjalla. Okei. TV-sarja on, se on haaste. Tää on siitä hauska, että tässä pystyy aika silleen jackal osuun. Niin. Mä kirjoitin tähän joskus perjantai ja se oli joko elokuva. Joo. Hirvi. TV-sarja. Yes, sir. Kirjain P. V. Mikä se perjantai nyt oli? Mä tiedän, että mulla on oikein, mutta mä tiedän, että jollain on tää. Mulla on niin vahva kutkuna. Tää vaan kirjoittelee siellä jotain, mitä haluu. Mulla on nyt morkki. Mistä sulla on morkki? No mun piti kirjoittaa aika isokainen ja ohukainen ja paksukainen. Aivan, no joo. Mutta siitä ei oo saanut pisteet. Paksukainen ja ohukainen. Niin. Sitten mä vähän jokesin, sit mä aloin kirjoittaa pikku ja sit aika loppuu. Pikku pate? Sitten mä kirjoitin pikku pate. Ja toikin tää joku lastenohjelma kuitenkin. Musta tuntuu, että... Mitä se tuntuu? Mulla on sama kuin sulla. Näin todellakaan. Eikö mä luulin, että näin, mutta mulla on pako. Hyvä. Toi oli hyvä. Mut mä pelkäsin, että tää onko tää vaikea. Okei, pako. No, meitsillä on Pasila. Nyt on kova. On todella kova. Mulla ei ihan tyhjää tässä. Se on synkis. Joo. Kirjoitin Padam. Tuomari. Toi on ihan varma. Toi on kuin ranskalainen sarja. Kamapaka. Pisteet himaa sieltä. Tää oli tärkeä mulle, koska nyt te ette saanut pisteet. Mä tulin sunkaan tasoon. Kaupungit. Kaupunki. Kaupunki. Kirjain. Tupla V. Okei. Tupla V. No ei sille antanut helpoint. Siis jos mä otan tästä pisteet, niin mä aika... Mäkin sain tohon jotain. Mä oon aika iloinen. Tähän, mä sain tohon jotain, mutta musta tuntuu, että jollain on tää. Ja sit mä keksin paremman, mitä kellä ei olisi varmasti ollut. Nyt mä oon vähän ärsyttää, mutta mulla on Vien. Ei vitsi. Wow. Joo, mä tiesin sulkia. Tää oli tärkeä. Tää oli muuten aika tärkeä. Come on, tää tuntuu hyvältä. No mulla on West Ham. West Ham! Se jalkapallo joo. Lontoa. West Ham on lontolainen. Ei oo! Ei! Washington DC. Ah, tämä olisi kirjoittanut muuten, joo. Ja tiedätkö kuinka helvetin tärkeää oli mulle? Joo. Jos mä saan ainoat pisteet, mutta mitä sanoo West Ham? Mun mielestä se on lontolainen futis. Olisiko West Ham kaupunki? Ei ole! Onko se Lontoon seura? Tää on vitu rikked. Teillä on ollut liikaa aikaa keskustella tuon reissun aikana, niin te tiedätte jo liian hyvin toisten. Se tulee vähän huono tässä kisassa. Kategoriana ammatti, kirjain S. S. Nyt. Miksi mä kirjoitin ton? Siis, mä pelkään vähän jenkiä. Siis kaikilla on tässä. Miksi tuntuu? Miksi mä kirjoitin? Oikein. Suutari. Onks teillä? Mulla on suutari. No siivooja. Suutari! Ei! Paka otti tästä ainoat pisteet. Mä käsin, että kaikilla olisi tää. Siis joo. Mä mietin, että mikä se on, ketä menee. Toi oli hullu. Ei, tää oli paha. Nyt Pakalla kunnon johtaa. Miten sai noin selvällä vastauksella pisteen? Paka 8, Jimen Joona 6, Roope 5. Tää näyttää vaaralliselta nyt. Oi, vitu leija. Noniin, loppu suora. Maat! Ei näitä. Tähän on kiva. Te ootte ollu hyviä näistä. Mä tein, että huolestuttaa toi paha, kun se sai nyt noi viinit ja kaikki. Miks vittu sä puhut tälleen? Mua huolestuttaa. Nyt täytyy braining. Kirjain T. Taas muuten T. Vittu, Tanska, Tunisia, Turkki. Ai tää veti vaikeeks. Tunisia, Turkki, Tanska, Tasmania. Perkele! Tässä piti ottaa riskejä. Perkele! Laittakaa ne nyt jotenkin sekaisin. No niin. Sille. No, mulla ei oo kaupunki. Mulla on siis... Oliks tää kaupunki? Maa. Joo, mulla on Tulum. Kaupunki. Ois nyt yrittänyt se olla sama kuin Baka, et Baka ei voi. Mä en ehtinyt. Tsekki. Ooo, toi on uusi. Mulla on Tanska. Turkki! Ei. Yes. Okei, me ollaan nyt videossa siinä kohtaa. No, että ensinnäkin sun täytyy tilata Koukus VIP, koska siellä on reagointisisältöä ja kaikkea muutakin hyvää. Maksaa vitosen kuussa.
Mutta me ollaan myös siinä pisteessä, että vakalo 9. Tää voi päättyä tähän. Käpylehmiä, wuhuu! Miau! Fotsi! Tätä kitsaa sä haluut maistaa tänään. Siis kaikista taitaa. Kuka toi oli? Ei, mä en halua tietää edes. Ei. Meni ihan maku. Paki. Nyt täytyy päästä paka. Ajattele kun paka. Nyt ota se vapaa valinta. Ota se vapaa valinta. Vapaa. Eikä. Vapaa valinta. Siis kävi tuuri. Hirveä mäihin. Toi on ihan sairas. Wow. Se on kyllä pelintekijän tuuri. Mitä paka tietää? Koska mä en tunne sua kauheasti. Mä en tiedä mit... Ei kaiken mä tiedän. Älä puhu vaan tälleen. me ei mennä kyllä nyt mihinkään designer kautta muotiin. Ei katso heittää puitakaan. Joo, siinä. Puissakin joo. Aika sairas. Aika kyllä. Hyvä. Tota. Me mennään jalkapalloseurat. Kategoriana jalkapalloseurat. Kirjain B. Ei helvetti. Aika. Oh fuck. Mä en tiedä miksi mua kesti näin kauan miettiä. Eikö teidän pitäisi olla tämmösiä foodisäjiä? Ja tää olisi pitänyt tietää, että tää on niinku aikaisemmin. Mm. No siis kyllä mä sain lappu, mutta musta vaan tuntuu, että tää on niin ilmiselvä. Ai PSG. PSG. Metsillä oli Porto. Eikö se ole Ronaldo kasvoinkin seura? Kyllä tommonen pitää. Come on! Toi oli hyvä. Mikä Simella? Porto. Porto! Mieti kun paka! Moikaa! Se vei sieltä. Mä hoidin! Halutaanko me vetää vapaa-valintaan sen vai vedetäänkö? No vedetään vapaa-valintaan. Vapaa. Vapaa-valintainen artisti. Vau. Tää asuu kaikille. Niinku muusikot vai niin. Niinku... Vai voiko laittaa niinku taiteilija? Niin siis muusikot. Yeah. Muusikko-artisti. Ja kirjain... A. Oh. Voi. Damn it. Se taisi olla siinä. Tää tuntuu, että tää on tässä, ellei jollain oo sama kuin sulla. Se on siinä. No mä voin aloittaa. Anna. Jännittävä. Ares. Oh, wow. Mietin tota. Kai. Jos kellään ei oo arestaa hommaan tässä. Anna Puu. Anssi Kela. Akon. Ai. Ja meillä on voittaja tänään. Sieltä löysän hirren kautta tämän päivän vastaari vastausvideon voittaja on Paka. Come on, loistavaa, come on. Ja big shout out Ares. Ja meillä on tapana myös aina jokaisen videon päätteeksi antaa meidän vieraille pikku hetki meidän yleisön, eli teidän kanssa siellä ruudun toisella puolella, joten Paka ja Jim, te saatte kertoa mitä tahansa kameralle, promota tai toivottaa hyviä jouluja tai mitä tahansa, mikä tuntuu hyvältä. Okei. Shout out vitun Leija. Joo, shout out vitun Leija. Tälleen mä aina sanon. Seuratkaa mun IG:tä Babyface Backs, mä seuraan jokasta takas. Ja sen lisäksi seuratkaa mun TikTokia Bakafloka Flame, mä seuraan joka ikistä takaisin, mut sun pitää käydä nyt seuraan nopeesti. Nopeesti. Chimbola IG, TikTok, ottakaa haltuun hyvää jouluodotusta kaikille ja rattoisaa uutta vuotta. Kiitos, että saatiin tulla tänne. Ei mitään, kiitos, että tulitte. Erittäin hyvä. Kiitos paljon. Hyvä jätkä. Kiitos. Ja vitulee droppi koht ulkon, ostakaa juttuja. Just näin. Ja teidän kanssa me nähdään huomenna uuden vieraan ja uuden luukun parissa. Se on moro. Ciao.